Harakka valamme sainaan. Nyt ihan umpihuonosti lennät, tai en mä tiedä mitä nyt pitäisi lentää. Lentääpä kuvitella. Voisi sanoa, että tuo on leija. No on, ja se sanoo se suunnittelija sille, että ne on hauska, että kun tää pystysyöttää, niin se vauhti ei katso ilmavastuksen vuoksi yhtään mihinkään. Vähän tämmöinen. Sitä lisää keulapainoa, kun joutuu niin kauheasti ottaan työntöön. Hyvähän minä. Amen. Tänään hirveän pitkälle pitäisi liikaa. Tässä ei varmaan jarruja ole. Ei, modernia nykyään höpötyksiä. Oi, hyvä minä! Hei! Yleisö urhaa. Oho. Laitan vaan kiinni.